Pohjois-Karjalan kauppakamari on toiminut alueen elinkeinoelämän tukena ja edistäjänä jo vuosikymmenten ajan. Historiansa aikana kauppakamari on ollut merkittävä vaikuttaja ja suunnannäyttäjä, tuonut yrityksiä yhteen, edistänyt verkostoitumista ja tarjonnut arvokasta tukea alueen yrittäjille. Vuosi 2024 on ollut jälleen aktiivinen ja täynnä tapahtumia. Kevätkokouksessa kuultiin ajankohtaisia uutisia yritysrintamalta sekä palkittiin maakunnassa menestyneitä tahoja, jotka ovat vaikuttaneet positiivisesti alueen elinkeinoelämään. Kiitoksia. Kiitoksia kauppakamarille. Tosi mukava saada tämmöinen palkinto. Tämä on se paljon töitä tehty ja mukava, kun sitten huomioidaan välillä. Tuntuu kyllä mainiolta. Tosi hieno tunnustus koko meidän tiimille, vaikka nyt yksin tässä joudun edustamaan. Kyllä. Tyytyväinen ensisijaisesti meidän porukan puolesta, että he ovat tehneet tosi hyvää duunia ja tämä on ensisijaisesti heille tunnustus siitä, että se on johtamassa johonkin toivottavasti. Yes, kiitos. Yes. Erityisen merkittävänä hetkenä nousee Kyösti Kakkosen palkitseminen hänen pitkäaikaisesta työstään ja panoksestaan Pohjois-Karjalan elinkeinoelämän hyväksi. Tämä tunnustus on osoitus siitä, kuinka merkittävää ja vaikuttavaa työtä kauppakamarin jäsenet tekevät yhteisen menestyksen eteen. Hieno, upea asia kyllä. Tämähän on Pohjois-Karjalalle, voi ajatella näin. Minä edustan Pohjois-Karjalaa ja tämä komiteamerkki on Pohjois-Karjala. Valiokuntapäivä keskittyi tulevaisuuden haasteisiin ja mahdollisuuksiin, erityisesti digitalisaation ja kestävän kehityksen teemoihin. No niin, terveisiä Pompalta. Tulimme juuri laajaan suureen valiokuntapäivään ja meitä on yli 80 henkeä tulossa eri valiokunnasta. Kaikista meidän 11 valiokunnan kokoonpanoista osallistuu tämän päivän ohjelmaan. Tarkoituksena on tehdä, mitä voidaan tehdä enemmän yhdessä ja millä tavalla toteuttaa tätä kauppakamarin strategiaa vieläkin paremmin, mitä tällä hetkellä toteutetaan. Kauppakamarin jäsenyys tarjoaa erinomaisen mahdollisuuden verkostoitua ja vaikuttaa yhteiskunnallisiin asioihin. Kauppakamarin jäsenille valiokuntatyö on keskiössä ja se tarjoaa konkreettisen väylän osallistua alueen kehittämiseen. Niin haluan kiittää teitä siitä valiokuntatyöstä, mitä teette kauppakamarin eteen. Se on äärimmäisen arvokasta ja kuten tiedämme, ajan haasteet ja viime vuosien haasteet, niin korostankin usein puheissani yhteistyötä ja sillä yhteistyöllä me pystymme vaikuttamaan siihen, että miten hyvä paikka tämä Pohjois-Karjala on olla, elää ja yrittää meille kaikille. No, valiokuntatyöskentely tietysti tarjoaa sen, että pysyt kartalla niistä asioista, mistä haluatkin olla kartalla ja tavallaan se on oikeastaan se ydin, miksi mä tässä kauppakamarissa on mukana, että haluan vaikuttaa omalta osaltani tähän omaan seudun asioihin. Pitää ajatella niin päin, että se antaa ensinnäkin yhteiskunnalle erittäin paljon, sieltä tulee kompetenssia ja näkemystä tietystä toimialasta, vaikkapa nyt sitten liikennelogistiikka omassa tapauksessa. No, kauppakamarihan tarjoaa minulle erittäin hyvää tämmöistä asiantuntemusta ja verkostoja ja olen sitten kauppakamarin hallituksessa mukana ja vuosia ollut valiokuntayhteistyössä, että sillä tavalla se on äärimmäisen tärkeä kanava myös vaikuttaa. On tuossa aika etuoikeutetussakin asemassa, että saa olla mukana tuossa kauppakamarin toiminnassa. Tosi paljon myös oman työn kautta kun kunnat tekee paljon myös edun ajamista, toimii elinkeinoelämän kanssa ja edistetään elinvoimaa, niin sitten taas sitä kautta on oppinut ymmärtämään myös sitä yritysmaailman kenttää ja mitä ne tarpeet on. Ja sitten se yhteinen viesti aina, kun maakunnan asioita ajetaan, niin yhdessä me tehdään tätä maakunnan edun ajamista. Se on äärimmäisen tärkeää vapaaehtoistyötä, mitä kauppakamari luottamushenkilöt tekee ja arvostan sitä suuresti. Ja mulla on ollut mahdollisuus olla nyt sitten tuon Pohjois-Karjalan kauppakamarin ajan jälkeen 4 vuotta tuolla keskuskauppakamarin hallituksessa myös tekemässä sitä työtä ja olen nähnyt sillä lailla tavallaan sen seuraavan tason ja voinut ehkä jotain hyvää tänne Pohjois-Karjalaankin sitä kautta tuoda, mutta se on todella tärkeää, että meillä on pyyteettömiä ihmisiä, jotka tekee ja haluaa tehdä muun muassa kauppakamarin laitoksen eteen ilman korvausta, ilman palkkaa.
palkkaa hyviä asioita. Kauppakamari jatkaa sinnikkäästi työtään Pohjois-Karjalan elinkeinoelämän puolesta. Tavoitteena on varmistaa, että alueen yritykset menestyvät myös tulevaisuudessa, hyödyntäen uusia innovaatioita ja kansainvälisiä mahdollisuuksia. Maakuntaa saadaan kehitettyä investoimalla ja uskomalla tulevaisuuteen sekä olemaan ennakkoluuloton sen suhteen, että palkataan ja otetaan nuoria töihin ja kesätöihin ja saadaan pidettyä heidät täällä maakunnassa sekä olla avoimia kansainväliselle työvoimalle niin, että me saadaan tänne tulevaisuudessa uusia osaavia tekijöitä. Eli ei ole mitään estettä sille, etteikö täältä voisi pärjätä ja ponnistaa maailmalle ja kasvaa. Täällä on kaikki olosuhteet sellaiset sitten loppukädessä kuitenkin, että on mahdollisuus pärjätä. Pohjois-Karjalan vahva yhteishenki ja yhteistyö tulevat olemaan avainasemassa näiden tavoitteiden saavuttamisessa. Kiitos, että olette mukana tässä tärkeässä työssä. Yhdessä voimme rakentaa entistä vahvemman ja menestyvämmän Pohjois-Karjalan.